Geotaggaus on näkymätön ominaisuus, joka löytyy kännykköjen kameroista ja monista muusta sovelluksista, kuten periskopesta. Geotaggaus tarkoittaa sitä, että siinä hetkenä, kun otetaan kuva tai kuvataan video, siihen liitetään se paikannustieto. Eli kuka tahansa pystyy jälkeenpäin selvittämään täsmälleen, missä tämä kuva on otettu. Tässä on ottamani kuva, kun olin lenkillä. Se on ihan avoimena blogissa. Ja ainoa, mitä tässä tarvii tietää, on kuvan osoite, eli URL. Ja voimme oikea klikata, kopioidaan kuvalinkki. Sen jälkeen menemme tällaiseen osoitteeseen. Näitä voi olla monta muutakin, mutta kokeilen nyt tätä. Tähän lisätään kuvan linkkiosoite ja katsotaan, miltä tämä metatieto näyttää. Näemme tässä, minkälainen puhelin minulla on, ajankohta ja osoite ja jopa kartta, josta nähdään, mihin suuntaan olen juoksemassa. Kun lapset jakavat ja julkaisevat näitä kuviansa, myöskin nämä paikannustiedot voivat levitä vaikka minne. Tämä on hyvä ottaa huomioon ja kannattaakin keskustella tästä lasten kanssa.